Annan haaveessa on luoda ohjelma, jollaista kukaan ei ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Kunnianhimoa löytyy, mutta ei yhtään konkreettista ideaa. Ohjelma tarvitsee luovan ja rohkean vision, jota Anna lähtee etsimään liikepäivästä. Liikepäivän ideana on esitellä vaihtoehtoista tapaa oppia tekemällä oikeita hommia ja näin madaltaa opiskelijoiden kynnystä päästä osaksi työelämää. Annan tavoitteena on liikepäivän aikana oppia yrityksiltä, kuinka luovuus ja rohkeus yhdistetään kannattavaksi liiketoiminnaksi ja luoda mahdollisia yrityskontakteja. Päivän aikana kuullaan muun muassa liiketehtävien esittelyitä, alumnien puheenvuoroja, musiikkia ja lyhytelokuvia. Puheenvuorojen jälkeen Anna haluaa vielä kysyä alumneilta neuvoa ja apua omaan tilanteeseensa. No, liikepäivän teemana on rohkeus ja luovuus, niin mistä sitä rohkeutta ja luvut oikein saa? No sitähän voi ammentaa ihan ympäristöstä ja kyllä se tulee sieltä omaa hyvinvoinnin kautta myöskin. Ja nykyaikana kauheasti laitetaan ihmisille paineita selkään, että täytyy tehdä näin ja näin paljon, vaaditaan hirveästi. Mutta esimerkiksi kun mäkin olen kulttuurialan ihmisiä, niin mä oon työelämässä joutunut huomaamaan sen, että itse pitää itsestään pitää huolta. Ja luovuus ei synny stressissä eikä paineessa. Se hyvin äkkiä kuolee siellä, eli täytyy muistaa pitää itsestään huolta. Ja just ne oikeat tyypit, että sit kun tulee se olo, että apua, mitä mä nyt teen, niin on puhelimen päässä tai jossakin, että voi mennä sitten vaikka jotain yrittäjäystävää esimerkiksi. Mäkin käyn monesti sitten treffaamassa ja sitten ne ajatukset vaan aukeaa ja sitten on taas hyvä mennä eteenpäin. Luovuuden ja rohkeuden synnyinsijat kartoittaneista Annasta alkaa jo tuntua, että kaikki esteet ovat raivattavissa. Mutta ohjelmaidea ei ole kuitenkaan vielä hahmottunut. Eli otsikkona olkoon Annan idolien Madventures seikkailuohjelman luojien Riku Rantalan ja Tuomas Milonoffin puheenvuoro luovuudesta ja rohkeudesta liiketoiminnan pohjana luo Annaan uutta uskoa omaan juttuunsa. Niin, tämä liikettävä idea oli luovuus ja rohkeus, niin mistä sitä luovuutta ja rohkeutta oikein saa? Täältä. Jos ei muuta, niin ammentakaa sieltä. No ei tietenkin, jos alkoholi olisi luovuuden niin kuin lähtökohta tai vaikka niin kuin, minkä tahansa vaikka kirjailijan työn lähtökohta lähtisi tästä viinajuonista, niin Suomessa olisi 500 000 helvetin kovaa kirjailijaa. Näinhän se ei ole. Ehkä se on, niin kuin Bob Marley sanoi, emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Näin se on. Itse asiassa se lähtee. Mä haluaisin tehdä jotakin, mitä kukaan ei ole koskaan ennen tehnyt. Mulla löytyy kunnianhimoa, mutta ei ole mitään konkreettista ideaa. Niin mitä te antaisitte mulle neuvoksi? Tutki kenttää. Kai sulla joku idoli tai vertauskuva voisi löytyä, semmoinen mihin sä vertaat sitä omaa ideaasi. Tutki se ja tutki mitä sen ympärillä tapahtuu ja sen jälkeen luo se oma rakenne ja se väline, millä sä teet sen oman ideasi toteutettu. Aika tyhjentävä vastaus. Se kentän tutkiminen on oikeasti tosi tärkeää. Pitää tietää, jos sä haluat olla hyvä punkkibändi, niin pitää perkele tietää, mitä muut punkkarit tekee. Et siitähän lähdetään. Ja jos sä haluat uudistaa koko skenen, niin sun pitää olla joku näkemys siitä, miten se poikkeaa niistä muista, jotta se uudistaa sen. Tässä niin kuin vertaus esimerkiksi. Näin se on. Mutta teillä, jos on siis mahdollisuutta ottaa mua ensi vuonna, tai milloin te nyt lupette tekemään tätä 4 kautta, niin niitä ei ole mahdollista ottaa mua työharjoitteluun teidän kanssa tuonne maailmalle. Joo, itse asiassa just rupesin kelaan sitä. Ehdottomasti. No, kyllä mahdollisuuksia on. Mutta se täytyy todeta, että jonossa on ehkä joku 18 000 ihmistä tähän mennessä, mitä on lehdetty juttelemaan, mutta näin se menee. Pitchaa nopeasti, miksi sä olisit paras? Mä oon fiksu ja ihana ja mä oon Pohjanmaalta ja mä kuuntelin hyvää musiikkia. Okei, okay, se on siinä. Ne on kaikki valloittavia asioita ja niin kuin en missään on niin kuin tapauksessa ollut väheksyä niitä, mutta sun pitää harjoitella pitchaamista, se on tärkeää. Meidänkin pitää, mekin ollaan ihan paskoja. Niin se tuleekin, se on se juttu. Kohtaamiensa ihmisten inspiroimana Anna lähtee työharjoitteluun Brysseliin. Sieltä hän ajautuu työtarjousten kautta Lähi-Itään, jossa työskentelee 2 vuotta. Vuosia reissattuaan hän asettuu asumaan Aasiaan, josta hän toimittaa omaa Extreme-matkailuohjelmaansa. Suomen lisäksi ohjelman oikeudet myydään 27 eri maahan.